Oikein hyvää päivää, hyvät ystävät. Olen Timo Virtanen ja World Children and Youth Physical Education Academyn koordinaattori projektissa Everybody is Important. Kyseinen projekti täyttää tänä vuonna 30 vuotta. Projekti käynnistyi 21. päivä 8. 1995 Helsingistä Myllypuron jalkapallohallissa, jolloin pelattiin Fair Play jalkapalloottelu Pohu Helsinki City vastaan Vantaan pelastuslaitos. Pohu Helsinki City joukkue oli tuolloin erityisryhmien lasten ja nuorten Suomen ensimmäinen virallinen kyseinen joukkue. Ja tämän jälkeen oli tavoitteena järjestää Suomeen erityisryhmien jalkapalloja. Ja niin siinä myös onnistuttiin. Ja muun muassa 1999 saimme organisoituun Suomen ensimmäisen CP-jalkapallomaajoukkueen, joka osallistui Suomen jalkapallon historiassa ensimmäistä kertaa Euroopan mestaruuskilpailuihin Belgian Brassaatiin. Kansainvälisistä toiminnoista ensimmäinen oli vuonna 1998-1999 Bosnia-Herzegovinan alueella aloittaen yhteistyö YK:n kanssa sekä Naton kriisinhallintajoukkojen SFORin kanssa. Tuolloin me autoimme Bosnia-Herzegovinan alueella kouluja ja urheiluseuroja ja meillä oli paljon yhteistyökumppaneita Suomessa, kiitos heille, perheitä, yksityishenkilöitä, urheiluseuroja, järjestöjä, yrityksiä, joiden avulla saimme runsaasti avustustarvikkeita. Ja kuljetuksesta siitä kiitos Puolustusvoimille. Vuonna 2000 laajensimme toimintaan perheliikuntaleirejä. Ja myös sitä ennen oli koululiikuntapäiviä samalla teemalla. Ja näihin koululiikuntapäiviin osallistui ensimmäistä kertaa erityisryhmien kouluja. Ja se jatkuu edelleen. Vuonna 2005 käynnistimme jälleen kerran kansainvälisen projektin Afganistanin alueelle YK:n pyynnöstä. Autoimme Afganistanin alueella tyttökouluja, poikakouluja ja urheiluseuroja. Toimitimme alueelle 15 vuoden aikana kymmeniä tuhansia koulutarvikkeita ja erityisesti Kabulissa vuonna 2011 järjestimme urheilutapahtuman yhteistyössä Afganistanin olympiakomitean kanssa. Tapahtuma järjestettiin Marifat High Schoolissa. Haluan kiittää näistä vuosien varrella teitä kaikkia, sinua, niin yksityishenkilöä kuin perheitä, yrityksiä, yhteisöjä ja lajijärjestöjä, urheiluseuroja. Te kaikki olette auttaneet niitä lapsia, jotka haluaa harrastaa erilaista liikuntaa. Ja nyt tänä vuonna, juhlavuonna 2025, organisoimme juhlapäivän Ukrainassa Mykolaivin kaupungissa yhteistyössä yleisurheiluseuran Go Flamon kanssa. Ja me haluammekin sinut mukaan tukemaan Ukrainan lapsia, koululaisia ja lasten liikuntaa. Voit nähdä yhteystiedot tämän videon alapuolella olevassa tekstityksessä. Tutustu verkkosivuillemme. Sieltä löytyy lisätietoja, sieltä löytyy avustuspaketteita, joita voi ostaa ja lahjoittaa sitten koululaisille ja lasten liikunnan harrastajille. Kiitos kun olet ollut mukanamme ja toivonkin, että olet vielä jatkossa.